Mä en ryhtynyt näyttelijäksi sattumalta. Nyt te tietysti kuvittelette, että jotenkin niinku akkojen pakosta, mutta että näyttelijät saa enemmän pillua. Tai siis niinku, otahan me mitä tarjotaan. Ota mitä tarjotaan. Mutta ei se ole ainoa syy se. Mä uskon, että taiteilija on vakooja. Se urkkii toisten ihmisten elämää, kirjoittaa se ylös ja tarkkailee, laittaa sen ruskeisiin kirjekuoriin ja postittaa. Ja niissä kirjekuorissa on teidän nimi. Eikä se helposti käynyt, että mä pääsin näyttelemään. Nuorena miehenä mä kävin joka kevät pääsykokeessa puristamassa tolppia ja repimässä partaa piikkikruunu päässä. Ottihan ne mut sit niinku lopulta 8. kerralla. Vähän se Kari sanoi heti koulun aluksi, että kuulepas nyt punapää, että kannattais lopettaa toi tolppien puristelu ja toi piikkikruunu kannattais jättää tonne narikkaan. Punapää, ne ei oo havaintoja maailmasta. Mä en oo kyllä vittu vielä ihan varma siitä. Mun tragikoomisessa lopputyössä teatterikorkeakoulussa mä maalasin ison kiveen pieni muno ja mä heitin se kulissiseinästä läpi, kun muut yritti olla jotenkin hauskoja. Oli siellä vitsejä, jotta mä en ois latte. Mut se mikä on ihmeellistä, niin sen pieni munakiven avulla mä löysin itselleni vaimon. Se oli ainoa, joka nauroi sille mun kivien heittelylle ja parran repimiselle. Mä kysyin siltä esityksen jälkeen, että mikä vittu nauratti. Sano mulle, että ei tommoista ihmistä ole olemassakaan. Mä ajattelin, että vittu katsotaan, että susta tulee mun vaimo. Ja sitä tuli. Näistä meistä ei nyt kumpikaan muista mitään. Tai niin tää tuore vaimo väitti, et en mä tiedä. Yrittikö se lohduttaa mua tai jotain? Se oli helvetin hieno nainen. Me oltiin sen kanssa niinku